Hei, tervetuloa tutustumaan tähän kattohuoneistoon täällä Torreblancassa. Huikean valoisa, 3 makuuhuonetta, erillinen keittiö, joka on hyvin varusteltu, eteläsuuntainen teras, mitä muuta voisit haluta. Tämä 2-kerroksinen koti myydään kalustettuna, eli täysin muuttovalmiina. Molemmilta terasseilta on kauniit näkymät niin merelle kuin vuorille. Totta kai täältä löytyy uima-allas. Lisäksi meillä on avaimet, joten näytöt onnistuu helposti. Ota minun yhteyttä. Olen Marja Sunlomalta.